No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla viimeistellään tuo keihään kärki, joka aloitettiin pari videota sitten. Tästä keihään kärjestä kun tulee niin sanottu karhukeihäsversio, niin aloitetaan takomalla siihen siivekkeet valmiiksi. Siivekkeiden idea keihään kärjessä on estää sitä uppoamasta liian syvälle villisikaan tai karhuun. Tarkoituksena on se, ettei kyseinen keihäänkärki jää jumiin ja itse peto pääse satuttamaan metsästäjää. Nämä siivekkeet minataan ihan tavallisesta rakenneteräksestä lattaraudasta ja ne on tarkoitus siitä sitten hitsata kiinni keihäänkärjen sokettiin. Kun siivekkeet ovat saatu valmiiksi, merkataan niihin oikeaan kohtaan kynällä viivat ja rälläköidään ne irti tuosta lattaraudasta. Tällöin saadaan katsottua, että ne sopivat sokettiin oikein mainiosti. Nämä siivekkeet sitten hitsataan keihäänkärkeen kiinni. Ja ennen kuin joku älypää päättää alkaa kommenteissa valittamaan, ettei Vikingillä ollut hitsauskonetta, niin olisivat käyttäneet, jos olisi ollut. Tässä nyt vähän aikaa sitten käytetään näitä niin sanottuja uudempia teknisiä laitteita, eli hitsauskoneita ja rälläkkää. Modernissa sepän työssä näitäkin käytetään äärimmäisen usein, varsinkin viimeistelyvaiheissa. Pieni huomio siinä, että kun hitsataan jousiterästä, niin metalli kannattaa yleensä olla kuumana, varsinkin tämä jousiteräs, ettei siihen tule epämääräisiä jännitteitä. Tämän jälkeen yleensä myöskin käytän sen raudan ahjossa, ihan että nämä kyseiset jännitteet lähtevät pois. Hitsaus on tehty ja rauta jäähtynyt, voidaan viimeistellä saumat rälläkällä ihan sen takia, että saadaan sitä nätimmän näköinen. Seuraavaksi päästään karkaisuvaiheeseen. Tuo keihäänkärki on pari kertaa käytetty jännityksen poistossa, että kaikki mitä taannossa tulee siihen ylimääräisiä jännitteitä on saatu pois teräksestä, että saadaan minimoitua riskit, että sille tapahtuisi jotain karkaisussa. Teräs on saatu kuumennettua semmoiseen 700-800 asteeseen. Se karkaistaan ihan perusöljyyn, jotta saadaan terä kovenemaan.
Tässä pitää muistaa, että karkaisun jälkeen terä on äärimmäisen lasisessa, eli herkässä tilassa. Karkaisun jälkeen terä on päästettävä. Käytän tässä ihan tämmöistä normaalia vanhaa sähköuunia, jolla saadaan suhteellisen tarkka lämpötila aikaiseksi. Päästön tarkoituksena on pehmentää tuo terä vielä sen verran, että se ei ole niin hauras, mutta pitää silti jäykkyytensä ja teränsä. Terää pidetään päästymässä noin tunnin ajan semmoisessa 225 asteessa, eli about siinä asteessa, missä teette normaalisti pizzankin. Sitten aloitetaankin terän loppuhiontavaihe. Tosiaan alkuperäinen hionta tehtiin isommalla hiomakoneella ennen karkaisua, ja nyt karkaisun jälkeen suoritetaan hionta pienemmällä hiontakoneella, joka pyörii hitaammin. Tällöin on pienempi riski, että terä kuumenee ylitse ja karkaisu menee pilalle. Tässä terän loppuhionnassa, kun kestää oma aikansa, niin tämä on ehkä hyvä väli kysyä teiltä katsojilta, että mitä te haluaisitte tällä kanavalla nähtävän? Minkälaisia töitä tai minkälaisia materiaalia? Haluatteko lisää live-striimejä ja muita? Pistäkää kommenttikenttään kommenttia, niin katsotaan mitä keksitään. Kyseisen keihäänkärken hionnan teen 100-karkeuksisella hiomapaperilla. Se riittää näihin niin sanottuihin aseisiin oikein hyvin. Mikäli teen keittiöveitsiä tai puukkoja, niin yleensä käytän vielä hienompia hiomapapereita, että saadaan paljon siistimmän näköinen terä aikaiseksi. Jos joku miettii, miksi välillä pistän tuota terää vesiämpäriin, niin se on ihan puhtaasti sen takia, että terä kuumenee hiottaessa sen verran, että pahimmillaan siitä voi päästyä se terän kohta, mitä hiotaan, jolloin karkaisu menee pilalle. Tämän jälkeen ei ole oikeastaan muuta vaihtoehtoa kuin karkaista terää uudestaan ja aloittaa hiontakin alusta.
No niin, nyt kun itse hiontavaihe on saatu ohi, päästään viimeistelyvaiheeseen. Mitä tässä nyt seuraavaksi teen, on graffitipastaan tuon keihäänkärjen, antaen siihen mukavan lyijymäisen pinnan, että myöskin ruostesuojausta. Tätä pintaa en kuitenkaan halua itse tuohon hiottuun teräosuuteen, niin ihan maalarin teipillä peitän ja rajaan ne, ettei tule virheitä. Tämän graffitipastan käyttö on suhteellisen helppoa. Se sudilla vaan suditaan teräksen pintaan, kun se on teräs harjattu puhtaaksi. Annetaan vaikuttaa noin pari tuntia ja loppu ylimääräinen pasta sitten hinkataan ihan rätillä pois teräksen pinnasta. Keihäs alkaakin olemaan aika lailla valmis. Vielä viimeiset viimeistelyt tehdään huopalaikalla kiillottaen tuon terän, mutta ehkä olette katsoneet tällä videolla aivan tarpeeksi jo hiomahommia, niin katsotaan sitä muulla kerralla sitten uudestaan. Ja siinä meillä on valmis karhukeihäänkärki. Kiitoksia paljon, kun jaksoitte katsoa videon ja palataan asiaan seuraavalla videolla. Hei hei!